Tervetuloa uuteen videoon. Tänään me puhutaan Canon EOS M50 kamerasta ja siitä, kuinka mä oon käyttänyt sitä jo yli 5 vuotta ja minkä takia on aika vaihtaa uuteen kameraan. Tää päätös on ollut jo pidemmän aikaa mulla. Tää kamera on jo ollut mulla kuitenkin 5 vuotta ja halunnut vähän kehittää mun kuvaustaitoja, saada vähän parempaa laatua ja vähän enemmän linssimahdollisuuksia, parempaa hämäräkuvausta, parempaa gearia, lisävarustetekniikkaa ja parempia värimäärittelyvaihtoehtoja. Tällä videolla käydään läpi, miksi just Canon EOS M50 on kuolemassa ja minkä takia sun täytyy päivittää se kamera uudempaan, jotta sä voit kehittyä videokuvaajana. Alright. Ekaa kertaa mä kirjoitin tähän vihkoon, että mitä kaikkea mun nyt täytyy muistaa. Mä vähän suihkus käydessä kävin vähän kävin tätä videoa läpi tuossa suihkussa ja mietin, että missä vois kuvata mitäkin ja mihin mennä ja sellainen. Ulko nyt on aika valoisa keli, toisaalta hyvä keli kuvata sielläkin, mutta mulla on vähän suunnitelmissa, että ehkä illalla vielä kuvataan, mutta nyt näin aluksi, ennen kuin mä lähden treenaamaan tätä videomateriaalin käsittelyä, onko tää nyt mun Canon EOS M50 viimeinen vuosi? Ja mä veikkaan, että on, koska merkit näyttää vahvasti siltä, että tää on tämän kameran viimeinen vuosi. Uudet tuulet puhaltaa. Mä oon kattonut tossa nyt Matti Haapojan videoa ja ihan sen takia, että hän on niin kun videokuvaaja, filmmaker ja tykkää myös kuvata nykyään elokuvia ja kiinnostaa elokuvageari ja kamerat ja muut. Häntä kattonut. Ja hän teki jossain kohtaa videon Canon vs Sony. Ja mä katsoin sen videon ja sen mä ainakin ymmärsin sen verran paljon, että Canonilla on monta erilaista runkoa erilaisilla niin kuin runkokiinnitysmekanismilla, kun taas Sonylla on vain yksi. Joka on niin kuin sellainen, että Sonylla on ainut yksi runkomalli, mihin menee kaikki sen yli 60 linssiä ja sun ei tarvi hankkia sen takia erillistä toista Sonyn kameraa, että sä saisit sen linssin kiinni, vaan sä voit käyttää sitä, mikä sulla on. Kun taas Canonilla on ihan niin kuin 1500 eri merkkiä. On M, on R, on D ja mitä kaikkea näitä nyt onkaan. Ja Canonilla on huikea valikoima objektiiveja kyllä, mutta ne on ehkä enemmän mieluummin niin kuin valokuvaukseen päin suuntautuneesti, että se kamera niin kuin sopii siihen niin kuin paremmin, kun taas Sonylla on niin kuin videokuvausmahdollisuuksissa paljon parempi toi sensori tai mikä kenno toi nyt onkaan tuossa kamerassa. Ja Sony on varmaan johtavia niin kuin kameroi videokuvausalalla, jos ei nyt oteta jotain Blackmagicia tai jotain. No mut kuitenkin Sony on varmaan niin kuin sen verran hyvä, kun iPhonekin käyttää Sonyn kameraa sen puhelimessa, niin sen takia iPhonella on niin hyvä niin kuin, laatu sen takakamerassa että etukamerassa ja vaikka ja mitä mä oon nyt oppinut. Ja tästä tulikin nämä hyvät ja huonot asiat tästä Canonista, eli tähän mun Canoniin tää on jo ensinnäkin jo
6 vuotta vanha malli vai 5. Ja tähän ei saa objektiiveja niin paljon. Ainut hyvä objektiivi, minkä mä oon hankkinut, on tää Sigman 16 mm. Tää ei tässä nyt sit zoomannut mihinkään ulos eikä sisään. Toinen on 55-200 mm objektiivi. Ehkä enemmän päiväkuvaukseen kuin iltakuvaukseen. Se ei ehkä sovi hämärää. Tietenkin on Sigmankin näitä 50 millisiä ja muita, mutta niitäkään ei enää hirveästi saa. Ainakaan en ole löytänyt ja jossain kohtaa mietin, että pitääkö hankkia, mutta en sitten loppujen lopuksi hankkinut. Ja en ole tähän päivään asti edes hankkimassa. Tämä kamera on toiminut ihan hyvin mulla. Tässä nyt pari huonoa puolta on se, että tässä ei ole niin hyvä isoarvo, eli toi kenno ei ole niin hyvä. Eli tulee tosi paljon kohinaa, kun käy illalla kuvaamassa. No akun kesto on ihan jees, mutta sä joudut päiväaikaan lataamaan kuitenkin. Tässä on niin pieni akku, että se on, mullakin oli 2 akkua, mutta mä en yhtään tiedä mihin se toinen hävisi. Sitten vielä on yksi huono ominaisuus, että jos käyttää niinku pelivideokamerana erikseen tällaista kameraa, niin tässä on vaan 30 minuuttia kuvausaika. Sitten se pitää muistaa laittaa uudestaan päälle. En tiedä mikä on ideana ollut, että vaan 30 minuuttia voi kuvata. Ehkä sen takia, ettei ylikuumene. Ehdottomasti huonoin puoli, mikä tässä on se, että kun tää on kroppikennonen, niin tähän kroppaa, kun laittaa 4K, niin se tulee tosi paljon lähemmäs. Ja se tarkennus ei toimi ollenkaan. Se tarkentaa ihan koko ajan uudestaan ja uudestaan. Se ei pysy tällä linssillä kasassa, varsinkaan sillä toisella linssillä, sillä kittilinssillä, mikä tässä oli, niin ei yhtään. Niin se on vähän huono tähän kameraan, että ehkä voisi olla mieluummin vaan 1080p. Hidastusominaisuutta mä en oo käyttänyt hirveästi. Mä yleensä oon hidastanut niin kuin jälkikäteen, kunnes mä oon taas tajunnut, että hei, suljinaika pitää olla niin iso ja oppii uutta. Ja se hidastusominaisuus on ihan jees, mutta jos sen saisi tonne jonnekin asetuksiin sellainen, että sä voit painaa nappia, että se menee päälle, niin se olisi vielä parempi, koska nyt se niin menee tuolta asetusten kautta laittaa sen päälle ja siitä aloittaa kuvaa. Esimerkiksi jos on joku tilanne, että sä oot vaikka jossain laskettelureissulla, sä joudut säätää siinä samalla ja niin. Esimerkiksi kun mä tein hissihidastuksia, niin mä käytin sitä niin kuin videomateriaalia, mikä oli kuvattu kuitenkin 25 niin kuin freimiä, mutta kuitenkin 50 sulinajalla, niin siinäkin mä huomasin, kuinka se lumi niin kuin sellainen oudosti meni. Mutta tosiaan, mikä on mun seuraava kamera, mitä mä ajattelin? Mä ajattelin Sony ZV-E10 ehkä. Ja minkä takia, niin varmaan edullisimmasta päästä pienimpää kameraa, mihin saa vaihdettua linssejä ja lisää härpäkettä. Varmaan sen takia Canonilta tuli nyt just Canon EOS R50V kamera, joka on niinku videokuvaukseen tarkoitettu enemmän. Mutta mä teen kumpaakin kuitenkin. Mä teen valokuvausta että videokuvausta, jos tarvitaan. Niin se Sonyn kamera on varmasti hyvä. Siinä on S-Log ja mä oon varmaan kerran jonkun S-Log-valokuvan käsitellyt ihan testiksi. Ja mulla on siihen varmastikin noita väripaketteja löytyy ja sitä on varmaan paljon. En tiedä, onko siitä on helpompi käsitellä, mutta. Ja vaan sen takia myöskin Sony, koska todellakin moni objektiiveja saa liitettyä samaan kameraan. On lisää niin kuin osia paljon ja systeemeitä ja hyvät niin kuin vastavalo kuvausominaisuudet jopa videokuvauksessa ja vaikka ja mitä uutta. Ja se on vähän uudempi kamera, tää on kuitenkin 2020 mallinen kamera vai 18 jopa.
What the hell? Yes, this is... Siis tää on kesällä. Heinäkuussa yö. Mitä? Täällä ei oo ikinä ollut näin pimeätä. Siis kesäkuu on oikeesti ainut semmonen aika, kun oikeesti on pimeätä. Mut täällä mun iso arvo on 4000. Täällä on pimeetä. Okei, mä pystyn nostamaan tätä aika paljon. Mut, really? Täällä on tosi pimeätä.